Saris Heavy Duty kippiperävaunu. Luotettavuuden ja tehokkuuden huippu. Tämä perävaunu on suunniteltu vastaamaan vaativiin kuljetustarpeisiin. Saris Heavy Duty ei petä odotuksia. Investoi parhaaseen ja nauti huolettomasta kuljettamisesta. Saris Heavy Duty kippiperävaunu on valmistettu S355 rakennusterästä. Saris Heavy Dutyllä mikään kuorma ei ole liian suuri. Saris Heavy Duty kippiperävaunu on yli 50 asteen kippausvoima. Tämä takaa, että kaikki kuormat on helppo kipata. 5-putkinen kromattu kippisliike. Heavy Duty akselien tukivahti. Pidentää akselien kiinnyskohtaa yli 20 senttiä. Saranoissa nailon kulutusosat, rungon keskellä myös nailon kulutusosat. Tällöin kuumasitetyt osat eivät kierrä toisiaan. 5 mm runkopalkit ja pohja kauttaaltaan tulee. 5-putkinen tukeva kippisylinteri. Alarunko kauttaaltaan vahvistettu. Kaikissa Saris Heavy Duty kippivaunuissa on kolmikaitakippi, taakse ja molemmille sivuille. Saris Heavy Duty, sarvikuoresta sen tunnistaa. Saris perävaunun laidat ovat helpot käyttää, kaikki laidat irrotettavissa ja avattavissa. Myös kulmatolpat ovat irrotettavissa. Saris jo vuodesta 1951. Saris perävaunun varustettaessa tukijaloilla, jotka ovat taitettavat ja podottomasti säädettävät, mahdollistaa raskaidenkin koneiden tyypin ajan. Saris Heavy Duty kippiperävaunun runko hakee vertaista. Saris Heavy Duty on testattu yli 6000 kilon kippauksella taakse. Saris Heavy Duty kippiperävaunuja 3,5 metrin koossa ja 4 metrin lavakossa. 2- tai 3-akselisia. Kumivääntöjousin tai lehtijousin. Mahtava romattu kippisylinteri.
5 millin runkovaunu. Akku ja hydrauliikkapaketti siististi pakattuna. Perävaunun laidoissa 2 vaavinetta ja alareunassa profiili, johon saranat kiinnittää. Saranat ovat aina valuterästä. Vaunun puolen hitsattu kiitu ja laitetaan vastakappaleella ja pultella. Laidat ovat erittäin jäykiä. Kolmeakselinen 4 metrin kippivaunu on mallista kuutta. 3800 kg akselia. Kaikissa Heavy Duty malleissa on aina LED-valo. Vaunu voidaan varustaa verkkolaidoilla.